Mitä jos tulevaisuudessa syödään ötököitä? Tai mitä jos tulevaisuudessa talojen seinillä ja katoilla kasvaakin kasveja? Teli Tulevaisuus on tulevaisuuden tutkija, joka haluaa tutkia tulevaisuuksia ja pohtii nyt tulevaisuuden ruokaa. Seuraavaksi sukellamme tarinaan, jossa pohditaan, minkälaista tulevaisuuden ruoka voisi olla. Nyt voit ottaa oikein mukavan tarinan kuunteluasennon ja sulkea silmät. Ruokaa tulevaisuudesta. Teli Tulevaisuus on tulevaisuuden tutkija, joka haluaa tutkia tulevaisuuksia. Mutta miten tutkia jotakin, mitä ei ole vielä tapahtunut? Tarvitaan tietysti tulevaisuuslaboratorio. Sen koeputkissa pulputtavat mahdottomat mahdollisuudet, jotka tyrmäävät tylsämieliset todennäköisyydet, ja sen sydämenä sykkii unelmageneraattori. Tulevaisuuslaboratorio on paikka taiteilijoille, tieteilijöille, hassuttelijoille, haaveilijoille sekä taivaanrannan maalareille. Suurten ajatustensa keskellä Teli kuulee yllättäen murinaa. Mikä kumma se on? No mutta sehän on Telin kurniva vatsa. Telillä on nälkä. Mutta minkälaista ruokaa tulevaisuudessa syödään? Ja minkälaista tulevaisuuden ruoan tulisi olla? Teli raapii mietteissään päätään. Tulevaisuudessa ruoan täytyy ainakin riittää kaikille, missä päin maailmaa tahansa. Eikä se saa saastuttaa ilmakehää tai lämmittää maapalloamme, kuten nykyään popsimamme pöperöt tekevät. Tämähän kuulostaa siltä, että minä tarvitsen apua. Teli ottaa aivokäyttöliittymän avulla ajatustensa voimalla yhteyden tulevaisuuslaboratorion keskustietokonejärjestelmän Ulla uutispankkiiriin, joka bongailee heikoiksi signaaleiksikin kutsuttuja tulevaisuuden uusia tuulia ja on aina mielellään valmis jakamaan niitä. Hyvä Teli! Onneksesi voin kertoa, että joukko suomalaisia keksijöitä ja tutkijoita on rakentanut vekottimen, joka sähkön avulla tekee ruokaa ilmasta, siis tästä samasta ilmasta, jota me hengitämme. Tätä herkullista uutta ruokaa kutsutaan soleiiniksi. Soleiini saattaa olla vastaus kysymykseesi, sillä ilma on kaikkialla ja uuden keksinnön avulla soleiinia voi valmistaa loputtomasti, missä päin maailmaa tahansa. Vaikkapa Saharan autiomaassa, ja vieläpä niin, ettei se saastuta ilmakehään lainkaan, tai aiheuta ilmastoa lämmittäviä päästöjä. Planeettamme hymyilee, ja ihmiset saavat vatsansa täyteen terveellistä soleiinia. Vai että soleiinia? Ruokaa ilmasta? Tämähän kuulostaa jännittävältä. Tulevaisuuslaboratorioon tarvitaan heti yksi soleiinipirtelekone. Mutta mitä kummaa soleiinin kanssa syödään? Ulla, löytyykö tulevaisuudesta lisää heikkoja signaaleja ruokapöytäämme piristämään? No löytyy toki, hyvä Teli. Odotas, kun kaivelen hieman arkistojani. Kas noin. Kävin läpi juuri 6 miljoonaa uutista kaikilla maailman kielillä ja minulla meni siihen aikaan 0,001 sekuntia. Anteeksi, että jouduit odottamaan. Käyn vähän hitaalla tänään, kun en ehtinyt juoda aamubittikahvia rauhassa. Maailmassa on valtavan paljon syömäkelpoisia kasveja. Yhteensä noin 50 000. Mutta tiedätkö, Teli, kuinka suurta osaa niistä käytämme? Vain noin 15. Ja näitä 15 kasvia olemme syöneet niin pitkään kuin peltoja on viljelty. Rakas maapallomme voi paremmin silloin, kun syömme mieluummin kasvisruokaa kuin liharuokaa.
Tämä johtuu siitä, että kasvien kasvattamiseen menee vähemmän vettä ja ne saastuttavat vähemmän. Vielä kun tulevaisuudessa kasvikset kasvavat kätevästi talojen katoilla ja seinillä, vertikaaliviljelmissä tai maan alla. Esimerkiksi vanhassa metrotunnelissa voidaan peltojen tilalle kasvattaa vaikkapa metsää ja maapallomme voi hymyillä tyytyväisenä. Mutta vielä niistä kasveista. Tutkijat ovat keksineet uuden laitteen nimeltä geenisakset, joiden avulla ruokapöytiimme voi ilmestyä kokonaan uudenlaisia ruokia ja ruokakasveja, kuten vaikkapa sinistä porkkanaa, joka maistuu hampurilaiselta ja on todella terveellistä. Eikä tarvitse lainkaan vettä kasvaakseen. Wow. Kiitos Ulla Uutispankkiri. Tämäpä oli kiinnostava viesti tulevaisuudesta. Geenisakset ja soleiinia kuulostaa siltä, että tulevaisuuden ruokapöytä on melkein katettu. Mutta on vain yksi pikkiriikkinen ongelma. Miten auttaa tutkijoita ja keksijöitä ideoimaan, miltä tulevaisuuden ruoka voisi näyttää? Telin ajatuskuplat heräävät ja hän päättää järjestää tulevaisuuden illallisen. Hän kutsuu koolle teidät kaikki tulevaisuuden tutkijoista, roboteista ja muista olennoista koostuvat kuulijat. Nyt voit avata silmät ja venytellä kehoasi ja mielikuvitusanturoitasi. Seuraavassa osiossa kerromme, miten voit valmistaa tulevaisuuden ruoka-annoksen. Thank you.